tuplapumppu, aivan se. Ei tuplapumppu, ei tuplapumppu. Game started. Veno, älkää tappako mua kyydessä. No uisin ketun. Kuka on yksi? Minä. Nyt ei tule ilmoista. Ai ei vai? Meikä klutsassa. Nyt tuossa muusta. Mulla on tuplapumppu. Onnistu. Ei tiedä kahtupumppu. Okei. Tästä ei tuu yhtään mitään, mä tiedän. Mulla on pelkkiä haukoja. Kato ne. Ai. Kato mitä kalaa. Veno, mä hittasin sua 120. Ei voi droppaa mitään. Mulla on tää. Eikö sulla näyttää eikä hiiltä? No, hiirinäyttö, kone. No sitähän mä kysyinkin. No ai, sitten se tärkemmin. No bro, mä olen vahingoss emotaan. Ajatelle, kun mä vahingoss emotaan. Ei vaan for real. Hei. Mis pääsit sinne? No. Et sä just kössynyt? Kessi. Eikö se kivaa? Sä et voittaa. Mä luulen, että mä voitin. Tulisin voittaa ikin teille. Otetaan ei saa käyttää S-ideitä. No ei mulla oo edes S-ideitä. Jos sä vet gluttaa, niin silloin ei saa käyttää. Jos tulee. Pomppaa. Ei mä vitsi pystynyt ampua. Vitsi nyt pystynyt ampua. Missä pyykkiä? Oh joo. Niillä vaan se sipsiä siellä. Ei siis pelaa sitä peliä, kun pelaa yhdellä kädellä. Ei. Niin pelaa. Totta kai, ei niissä ihme täysin. Paitsi kapeasti. On niissä kerran 500 pitää duusi.
Mä syön nyt. Mä oon kahdella nyt. Missä koulusta olette? No ihan ollaan suomalaisessa koulussa. Ei saa olla. Eikö niin, ei ollakaan. Me ollaan italialaisia. Jos mä olisin ton onnistunut lapsen, niin sit mä olisin ollut. No joo, ei. Joo, niinpä. Lipattu. Ei vaan. Se oli läppä. Et ette saanut käyttää S-liiviä. Ei saanut käyttää S-liiviä. Niin. Mä pyörin takaperin. Nyt mä oon täällä sun aloitus. Mä perun niin pelaa. Musta mä oon pelannut viikon takaisin. Well, I'm on the way that time cold. I wanna be keeping you warm. I got the right temperature, it's just that you from the start. Miten sinä työ? I got the right time, this is where you are. Ei saanut käyttää niitä SMD:itä, onko selvä? Ei oo selvä. Kyllä niitä nyt saa käyttää. Oh shit. Rännillä boksiin. Rännä niin mä ammun. Kun ei saa rännätä! Kuinka monta kertaa pitää sanoa, että ei saa rännätä? Nyt on siellä 22. Meettekö sä sinne? Jos mä saan 100 pistettä, niin mä saan 200 euroa. Zerobuilta. Ei se Zero Bullet oli 43, niin mä sitten. Se loppuu. Mäkin voisin mennä jonkun Zerobuilta. Pitää kyllä löytää jostain. Haputo. Kuinka monta kertaa pitää MR Nilsson Niper kertoa se, että The moon's despair, Itse asiassa a taste so sweet. kun ei saa rännätä? Ymmärrätkö? se on mestari. No, tää ei ole Nilsson. Carnival's gone, but the cotton Ei käy millään. your fingers like promises, then but Okei, started with mestari Nilsson. No niin, nyt alkoi vähän. Alkoi homma pelittämään. Oh, sugar on my tongue, like a stolen kiss, melting too fast, dissolving like mist. Every grain of memory, every drop of light. every grain of memory, every drop of light. But I'll lick the bowl till the well dry. The jukebox hums a bittersweet tune, the syrup slow dancing with the spoon. The diner lights flicker, the countertop cleans with the closer without. Se vihaa sen. Oh, sugar on my tongue, like a stolen Onks mut 3? Teillä on 0, voi 3. No vaan rännää. every grain of Ei, en mä käyttänyt S-liiviä kertaa. Vem caixota preparada pra fuder sua safada. Vem sentando na piroca, sua piranha safada. Vem, vem fuder, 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 vem. Aah, tosi hyvä. Xerequinha, toma, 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 toma. Vai xerequinha, toma, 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 toma. Vai xerequinha, toma, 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 toma. Vai xerequinha, toma, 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 toma. Vem, vem fuder, vem, vem
xerequinha, toma, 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 toma. Niissä on niitä munasulle asiaa. Vem caixa, tá preparada pra fuder sua safada. Vem sentando na piroca, sua piranha safada. Vem, vem fuder, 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 vem, vem fuder. Vai xerequinha, toma, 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 toma. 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 Vem, vem fuder, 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 vem, vem fuder. Hoje eu vou te pegar, te deixar de perna, vamos. Hoje eu vou te pegar, vou te deixar de perna, vamos. Vai xerequinha, toma, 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 toma. Vai xerequinha, toma, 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 toma. Vem, vem fuder, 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 vem, vem fuder. Vem caixa, tá preparada pra fuder sua safada. Vem sentando na piroca, sua piranha safada. Vem, vem fuder, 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 vem, vem fuder. Vai xerequinha, toma, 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 toma. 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 Vem, vem fuder, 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 vem, vem fuder. Hoje eu vou te pegar, te deixar de perna, vamos. Hoje eu vou te pegar, vou te deixar de perna, vamos. Vai xerequinha, toma, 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 toma. Vai xerequinha, toma, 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 toma. Vem, vem fuder, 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 vem, vem fuder. It's all gonna be good. Don't worry about nothing. Don't worry about nothing. Nothing now. It's all gonna be good. So breathe like you know you should. Yeah, breathe till you've understood. Until you're feeling like yourself again. Feel the sunlight. Beating. Go on, breathe in.